Ja jatkamme juhlia niiltä osin, että lupasimme palkita suurimman kalansaajan. Tässä ei olisi ollut ongelmaa, olisi tämä valittu pituuden tai painon perusteella, koska Paula Saarikoski sai tasan 20-senttisen mustatäplätokon, jolla oli painoa 97,9 grammaa. Ja Paula hakee palkintonsa Miikalta. Kunniakierros on puolellinen. Ja ennen kuin kerron henkilökohtaisen sarjan 3 parasta, niin kerron, että nämä kilpailun tulokset ovat vielä tänään, eikö niin Juha? Juu. Nähtävissä Skessin sivuilta www.skess.fi, eli jos haluaa katsoa sen oman järjestyksensä tai oman sijoittumisensa, niin se toki onnistuu, mutta tässä välissä toivoisin, että Viikamallinen muutamalla sanalla kertoisi, että mitä tässä kilpailussa nyt palkintoja on jaettu, ja jos muutakin merkittävää on kerrottavana, niin kerro ihmeessä. Kiitoksia, terve kaikille. Ihan pari sanaa tuosta Honkkarin verkkokaupasta. Meillä on varmaan yhteinen tavoite Skessin kanssa, eli edistää suomalaista kalastusta ja madaltaa kalastuksen aloittamisen kynnystä ja tehdä sen eteen paljon töitä. Ok, me ollaan kaupallinen toimija, mutta jos vähän aikaa kattelee sitä meidän verkkokauppaa, niin huomaa, että siellä on monia näkökulmia. Miten se toteutuu se, että me koitetaan saada uusia ihmisiä kalastuksen pariin. Ja siksi me ollaan myös täällä. Tää kiinnostaa, uudet lajit kiinnostaa ja halutaan omalta osaltamme tuoda myöskin tätä lajikalastusta suurempaan tietoisuuteen Suomessa. Palkinnoista pari sanaa, eli pääpiirteittäin niin kuin noi ykköspalkinnot tarkoittaa sitä, että mä annan 100 euron tämmösen alekoodin tai tällaisen, millä voi meidän kaupasta ostaa ihan mitä haluaa. Kakkoset saa 75 euroa ja kolmoset 50 euroa. Ja sitten nuorisosarjan voittaja saa tämmöset videoaurinkolasit, niin saa hyvää YouTube